Ei pääse töitä! Ei pääse Jere ohi! Ei pääse Jere ohi! Ylöspäin! Ylöspäin, kun se on vauhdilla, vauhdilla, vauhdilla! Isolla Juho! Näitä vaan apu! Ylös vaan nopea alaspäin! Rauhassa, tankkoon, tankkoon, tankkoon! Leveelle punainen! Kamppa liike sieltä esiin! Pallo päin, isolla, isolla! Apuja, apuja! Peliä, peliä! Ylös vaan, kerkeet, kerkeet, kerkeet! Laita tänne, Jere! Nyt hereillä punainen! Kosonen ylöspäin vähän! Levet, levet, kun se seuraa tänne päälle, voi syöttää! Hyvä syöttö, Samppa! Santeri, hyvä! Aku töitä! Sun reuno on aku! Jere, töitä! Ihan väliä. Ja maaliin kohti, anna mennä! Aku maaliin kohti! Samppa pelattavaks! Liikettä, mutta kenelle voi pelata? Kiire! Samppa ja apuvaihto! Kato vaan siellä, kato vaan siellä! Apu! Levelle! No niin, hyvä ylös! Näitä Veikko! Nyt Jere vauhtia! Töitä! Pallolle! Kosoni siihen! Pallo pois! Sitten olette isolla ylöspäin! Isolla! Rohkeasti vastaa, rohkeasti. Sulla on iso alue ottaa pallo. Ei pääse Roope! Asuri Jere! Näitä vaan Jere! Roope vapaa! Hyvä syöttö! Hyvä Roope! Hyvä vielä! Loistavaa! Juho! Ketä pidätte? Veikko töitä! Kun on iso! Juho ja Jere vaihto! Ja nyt te hanaa jatkaa! Hei! Tämä laita. Veikko ylöspäin. Onko puolen kentä saan tässä? Roope pelattava, se voi olla kaveri takana. Roope pelattavat! Hei!
Santeri käteen, ei mitään haittaa, ei haittaa. Samppa! Samppa, missä puolustaja pitää olla? Punainen, mitä tapahtuu?
Vaihtoon! Vaihtoon!
Heti,
Ale kot. Ketä pidät, hei? Veikko pelaaja. Vastaa!
pidätte, tätä pidätte. Ota maakuu rohkeasti. Come on.